valtuuston ylimääräinen kokous tänään ja tervetuloa valtuutetut ja mahdolliset linjoilla olijat ja virkamiehet siellä takana. Eli aloitetaan järjestäytymistoimet. Nimenhuuto. Ahola Pekka. Paikalla. Risteenkangas Mikael. Paikalla. Kallio Markku. Paikalla. Kankaanranta Markku. Paikalla. Lakela Miska. Paikalla. Luomaho Anna-Kaisa. Paikalla. Luomaho Tero. Paikalla. Nenonen Kati. Paikalla. Nyman Pekka. Silviö Kristian. Viitamäki Jouko. No niin, paikalla. Joo. Ja sitten varavaltuutettuna Kallio Tarja. Apealle paikalla. Rautiainen Pentti. Tallavaara Marja-Sisko. Leif. Niemi Sonja. Laukkonen Päivi. Niemi Sari. Koskenlainen Sirpa paikalla. Lehtinen Lauri. Paikalla. Ja Ruha Tuomas. Paikalla. Kiitoksia. Eli meitä oli 9 valtuutettua paikalla, joista 2 on etänä. Ja koska 2 on etänä, niin kuin kokouksessa mainittiin, niin pyytäisin kaikkia puhumaan kovalla äänellä, että he pysyvät mukana keskustelussa. Sitten hyväksytään poissa olevien valtuutettujen esteet ja myönnetään vapautukset ja kutsutaan varavaltuutetut paikalle. Ja meillä on kokouksesta nyt poissa Pekka Nyman. Ja hän on ilmoittanut, että ei tule paikalle, mutta ei varsinaisesti mitään estettä. Ja meillä on Silviö Kristian poissa, joka ei ole ilmoittanut mitään, eli heillähän ei ole varavaltuutettuja kummallakaan. Ja kuitenkin mä katsoin, että nämä heidän syynsä tai syyn antamatta ottaminen on hyväksyttävä syy, eli en hyväksy näitä poissaoloja. Ja sen jälkeen voidaan todeta kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus, eli täällä on 9 valtuutettua paikalla ja kokouskutsu on annettu ajanmukaisesti. Lauri ja päiväykset, se oli 26. Päivä 10. Kotilappilehdissä on ollut eilen. Joten totean kokouksen lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Vielä ennen todettu, onko mahdollisia esteellisyyksiä? Ei ole, eli on todettu lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Seuraava asia on pöytäkirjan tarkastajien valinta. 2 pöytäkirjan tarkistajaa tarvittaisiin. Voisitteko avaan keskustelun? Ehdotuksia? Anna-Kaisa Luoma. Kiitos puheenjohtaja. Esitän, että Miska Lakela ja Tero Luoma. Miska Lakela ja Tero Luoma on esitetty, eikä muita esityksiä ole tullut, joten he ovat pöytäkirjan tarkastajia ja pöytäkirja on tarkoitettu 1.7. kello 15 mennessä. Miska Lakela ja Tero Luoma. Sosiaalisten kokouksen työjärjestyksen hyväksyminen. Meillä on asialista tässä. Onko sanomista? Avaan keskustelun. Tällä keskustelun asialista on hyväksytty työjärjestys.
Seuraava asia on kunnanjohtajan ajankohtaiskatsaus, jonka meille nyt esittää VT-kunnanjohtaja Lauri Lehtinen. Joo, kiitoksia. Lauri Lehtinen ja en ole valmiittu tähän ylimääräiseen kokoukseen ollenkaan edes ajankohtaiskatsaus. Ei ole äänestäisiä. Ei siis mitään, kiitoksia. Sitten on meillä henkilöstötilinpäätös vuodelta 2023. Tämähän kuului oleellisesti meidän tilinpäätökseen, joka esitettiin viime kokouksessa 14.6. ja hyväksyttiin siellä. Tämä oli jäänyt teknisen virheen takia pois sieltä listalta, joten pyydän nyt sitten, että meidän hyvinvointijohtaja Silva Koskelainen esittelee. Meillä henkilöstötilinpäätös vuonna 2023 tehtiin ensimmäisen kerran ja sen takia ei ole ehkä niin kattava kuin se voisi olla, mutta että tänä vuonna sitten tehdään parempaa ja pystytään koko ajan kehittämään sitä, mutta että tässä on tämä meidän ensimmäinen henkilöstötilinpäätös. Ja henkilöstötilinpäätös pitää sisällään kunnan strategiaan liittyviä asioita, että miten hyvinvoiva ja ammattitaitoinen henkilöstö jaksaa työssään paremmin ja eläköityminen ja optimisaation muutoskyky pysyy yllä. Sitten siellä käsitellään Pelkosenniemen kunnan henkilöstö- ja koulutussuunnitelmaa vuodelle 2024-2026, jota ei vielä ole vahvistettu, mutta että se on tulossa sitten syksyn hallitukseen ja valtuustoon. Ja sitten periaatteet erilaisten työsuhdemuotojen käytöstä ja henkilöstön määrää ja rakennetta käydään läpi tässä, henkilöstön ikärakennetta, terveysperusteisia poissaoloja, työeläkemaksuja, eläköitymistä, perhevapaita, henkilöstöinvestointeja vuodella 2023 ja työterveyshuollon ja työsuojelun asioita. Ja sitten on vuodelta 2023 tehty toimenpide-ehdotuksia vuodelle 2024. Ja jos ajatellaan vuotta 2023, niin vakinaisen henkilöstön päättyneiden palvelusuhteiden syitä ja niin suurin syy, miksi me ei ole enää Pelkosenniemen kunnalla töissä, niin on se, että on siirtynyt Laphalle töihin ja ne siirtyi silloin siinä vuodenvaihteessa ja sitten muut, mitkä on siirtyneet, niin irtisanoutumisia on ollut 6 vuoden aikana, siirto toiseen yritykseen, eli on siirtynyt toiselle työnantajalle, eli Laphalle vielä jälkisiirtymisiä, niin 3, ja varhaiseläkkeelle 2, ja siirto eri tehtävään kunnassa on 1. Et ei sen suurempaa kuitenkaan se vaihtuvuus ole ollut, vaikka välillä tulee sellainen tunne, että kunnassa vaihtuvuus on jokapäiväinen asia. Jos ei ottaa näitä lappalaisia huomioon, niin itse asiassa vaihtuvuus on aika pientä. Joo. Että jos 22 vuonna on 13 irtisanoutunut tehtävistä ja 22 vuonna 13 ja 23 vuonna vain 6, niin sehän on huima parannus niin kuin siinä pitovoimassa, mitä kunnassa on. Ja eläkkeelle siirtymä lähivuosien aikana niin meillä on siirtymässä 8 työntekijää eläkkeelle ja se kertoo siitä, että meidän ikärakenne on silloin aika ikävoittoinen ja siellä meidän 50 työntekijästä, kun 8 on jäämässä eläkkeelle, niin sitten tulee totta kai myös sitä tiedon siirtoa, että kun
tieto lähtee työntekijän matkassa mukana, niin meidän pitää tehdä töitä sen eteen, että me saadaan se hiljainen tieto jäämään taloon ja jäämään sitten myös siihen työyhteisöön ja annettua niille uusille. Se on sellainen asia, mihin meidän pitää erityisesti kiinnittää huomiota. Ja sitten näistä työsuhdekäytännöistä, niin meillähän on pääsääntöisesti vakinaisia työsuhteita, mutta valitettavasti kaikkia työpaikkoja ei ole saatu täytettyä, vakansseja ei ole saatu täytettyä ja sen takia meillä on määräaikaisten määrä aika suuri, koska epäpätevät ei voi täyttää, esimerkiksi päivähoidossa ei voida täyttää paikkoja, niin epäpätevä saa vaan sen vuoden määräaikaisuuden ja sitten se paikka on taas. Niin. Jos ajattelee sitä, että miksi meillä niin paljon käytetään määräaikaisia, niin määräaikaisuuden syy on yleensä epäpätevyys. Tai määräaikainen tehtävä muuten, että on hanketyössä tai jossain hankkeen tyyppisessä työssä. Ja äsken kun puhuttiin siitä, että mikä meidän se ikärakenne on, niin jos ajatellaan, että 50-64-vuotiaita työntekijöitä, niin meillä on yli 40% meidän työntekijöitä, niin meillä on aika iäkäs porukka kuitenkin töissä. Mutta sitten kun puhutaan työterveysperusteisista poissaoloista, niin nehän me saatiin tippumaan viime vuonna huomattavasti. Eli jos aikaisempina vuosina on ollut yli 20 päivää poissaoloja lähemmäs 30 päivääkin, niin viime vuonna keskiarvo oli 16,7. Ja työeläkemaksuthan määräytyy aina sen prosentin mukaan, mikä meille tulee. Ja viime vuonna kokonaispalkasta työeläkemaksuja maksettiin 300. Vanhuuseläkkeelle jäi viime vuonna 2 henkilöä ja työkyvyttömyyseläkkeelle ei jäänyt yhtään. Ja sehän meidän toive ja ajatus on, että työkyvyttömyyseläkkeelle siirtymisiä ei tulisi, vaan että pystyttäisiin tukemaan työntekijöiden työssä jaksamista niin hyvin, että löydetään erilaisia ratkaisuja siihen työssä selviämiseen niin, että työntekijä pääsee jäämään vanhuuseläkkeelle eikä tarvitse jäädä työkyvyttömyyseläkkeelle ja sitä kautta sitten säästetään myös niissä kunnalle kohdentuvissa maksuissa, kun ei tarvitse maksaa niitä varmennettuja eläkemaksuja. Perhevapaita meillä on ollut viime vuonna muutamia ja perhevapaitahan tulee nuorempia työntekijöitä, jotka vielä saa vauvoja aikaiseksi, niin se on sellainen rikkaus meidän työyhteisössä, kun saadaan uusia vauvoja ja meidän päivähoito ja koulutkin tarvitsevat. Ja sitten viime vuoden henkilöstökulut, niin palkat ja palkkiot oli pikkusen yli 2 miljoonaa ja henkilöstön sivukulut oli 468 000 järjestää. Yhteensä pikkusen yli 2,5 miljoonaa oli henkilöstökulut viime. Ja henkilöstöosaamisen kehittämiseen ollaan kiinnitetty huomiota ja työnantajat antaa opintovapaata ja sitten työnantaja myös tukee työntekijöitä sillä, että jos joku haluaa kouluttautua, niin se mahdollistetaan, tehdä oppisopimussuhteita ja muuta. Että meillä on esimerkiksi päiväkodilla on opiskelleet lastenhoitajiksi ja sitten tehneet syventäviä tutkintoja oppisopimuksella. Ja nyt meillä on myös laitoshuoltajia ollut, jotka on oppisopimuksella opiskelemassa. Et sitä kautta pyritään saamaan meille työntekijöitä sitten
Ja työterveyshuollon kanssa ollaan tehty yhteistyötä ja kuten sanoin, niin sairauspoissaolojen määrä on saatu vähenemään, niin siinä ihan tärkein osa on työterveyshuollolla ja sillä yhteistyöllä, mitä me tehdään, että pystytään puuttumaan asioihin tarpeeksi ajoissa ja työterveyshuolto on niin kuin sillä lailla avoimin mielin, että kun työntekijä hakeutuu työterveyshuoltoon, niin kuulee sen asian takanakin olevia asioita ja pystyy sitä kautta ennakoimaan tilanteen. Ja sitten jos ajattelee niitä meidän työpaikkaselvityksiä ja ryhmäohjauksia ja muuta, mihin ollaan saatu työterveyshuollosta, terveystalolta tukea, niin ne on ihan ehdoton myös johtamisen välineen tuki, että pystytään työntekijöiden kanssa käymään keskustelua. Ja toimenpide-ehdotuksia, mitä oli tällä vuodelle viime vuodelta tehty, niin siellä esitettiin, että edelleen mietittäisiin sitä, että miten me pystytään tukemaan esimiehiä siinä työssä, mitä tehdään lähiesimiestyönä työntekijöiden kanssa, että saataisiin tuettua entistä paremmin sitä työntekijän työssä jaksamista ja työssä selviämistä. Ja kiinnitetään edelleen huomiota siihen määräaikaisten työsuhteiden määrään ja pyrittäisiin saamaan koulutettu henkilökunta, koska aina kun meillä on se pysyvä henkilökunta, joka on sitoutunut tehtäväänsä, niin se on aina parempi kuin se, että vaihtuva määräaikainen. Ja määräaikaisella on aina tietenkin se pelko, että jos tähän tuleekin joku pätevä ensi kerralla, niin hän ei pääsekään sitten tähän jatkamaan. Niin sitten samalla myös niitä määräaikaisten työsuhteiden määrää mietitään, niin halutaan tukea sitä kouluttautumista ja tuetaan niitä meidän määräaikaisissa työsuhteissa olevia työntekijöitä, että jos ne on siinä sen epäpätevyyden takia, niin että hakeutuisivat koulutukseen. Kiitoksia hyvinvointijohtaja Sirpa-Lainen. Postellaan. No niin, avaa keskustelu henkilöstötilinpäätöksistä. Ei kommentteja, joten valtuusto päättää hyväksyä vuoden 2023 henkilöstötilinpäätöksen esitys listan liitteen mukaisena. Siitä lähti sitten sanaluonnos. Seuraava asia on isokuruntien parantaminen kautta muutos talousarvioon 2024. Päätösesitys tuodaan kokoukseen, on esityslistassa. Löytyy varmaan. Joo. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kunnanhallitus on hetki sitten käsitellyt tätä asiaa ja päättänyt esittää valtuustolle, että hyväksytään talousarvion seuraava muutos, isokuruntien parantaminen, investointimeno 160 000 euroa ja investointitulo 160 000 euroa. Kiitoksia. Siinähän se oli se päätösesitys. Tarvitseeko tätä esitellä sen enempää? Olisiko meidän kiinteistöpäällikkö vai sinä? Kummalle mä oon läheisempi? No sanotaan, että tämä on minulle se tavalla läheisempi tämä lisämääräraha ja sitten jos on mitään teknisiä kysymyksiä liittyen se hankkeeseen, niin ne saa sitten osoittaa tuonne tekniselle johtajalle. Että voin toki sen verran juurikin sanoa, että hyvinkin tosissaan sillä tavalla sanoisin jopa teknisluontoisesta muutoksesta siihen talousarvioon, eli nettovaikutus on 0 euroa, eli kyseessä on maankäyttösopimukseen perustuva urakka, joka sitten tarvitsee tuon kuitenkin talousarvion muutoksen, koska meillä ei siellä talousarviossa ole tätä huomioitu ja meilläkin talousarvion investointiosa käsitellään bruttomääräisenä eikä nettomääräisenä, jolloin tästä syystä nyt sitten on tuotu tänne näin hallituksen kautta valtuustoon, jotta päästään tätä Isokurun tietä sitten parantamaan. Ja kyseessä on siis asemakaan, mikä on hyväksytty
22 valtuustossa ja sen jälkeen oli tovi tuolla Pohjois-Suomen hallinto-oikeudessa ja on saanut lainvoiman nyt keväällä, jolloin sitten sen maankäyttösopimuksen korvaus tuli heti maksettavaksi kunnalle, kun se asemakaava on saanut lainvoiman ja kunta on sitten tietysti saanut tämän maankäyttösopimuskorvauksen ainakin laskuttanut sen, jolloin sitten tietysti luonnollisesti meidän täytyy heti ruveta myös tekemään maankäyttösopimuksen mukaisia toimia ja sen takia sitten tätä on niin sanotusti ehkä vähän kiireellisenäkin asiana tuotu tänne näin, että on tämä ylimääräinen valtuuston kokous järjestetty, jotta päästään maankäyttösopimuksen mukaista urakkaa käynnistelemään ja saadaan tässä tämä niin myös sitten talousarviokin sen mukaisesti. Ja kunnanhallitushan on tosissaan juuri edellisessä kokouksessa käsitellyt myös tämä urakka muutenkin, eli päättynyt, että sitä lähdetään kilpailuttamaan ja urakka käynnistetään ja sitten tehdään tiehen levennystä ja jatkoa. Ja jos tosissaan on niitä itse urakasta kysymyksiä vielä, niin niitä kannattaa sitten ottaa tuolle tekniselle johtajalle. Onko kysymistä tästä urakasta? Eli avaan keskustelun tästä isokomitien parantamisurakasta. Kysymyksiä siitä, niin sitten otetaan kysymykset, että hyväksytäänkö tämä talousarvio. Avaan keskustelun. Ei puheenvuoroja, joten valtuusto hyväksyy talousarvioon tämän muutoksen isokomitien parantamiseen, eli tästä 60 000 plussaa ja 70 000. Seuraava asia on kokouksesta jätettävät valtuustoaloitteet. Valtuustoaloitteita. Yksi olisi minulla tällainen aloite, kun pyhän asukkailla ei ole lapsille, nuorille eikä aikuisillekaan ulkoliikunta paikkaa pallopeleihin. Nyt kyläläiset yhdessä yhdistysten ja yritysten kanssa ovat hankkineet pelikentän, jota he ovat talkovoimin kunnostaneet. Kentältä puuttuu pyhältä paikka ja aloitteena on, että kunta hoitaa pelikentälle paikan ja pohjan. Tietysti lähettää suuntaan. Joo, tai pelikentä pitää. Niin. Oliko muita? Ei muuta. Ja viimeisenä pykälänä on muut asiat. Tämä keskustelun ja päätän myöskin kokouksen. Kiitoksia osanottajille ja palataan asiaan varmaankin syksyllä. Kiitoksia. Kiitos. Ja kiitos. Hyvää kesää.